aloittaa Oiva ja Nelle Tarkiainen rakittiin. Ja annetaan pienet aplodit, nimittäin Oiva täyttää tänään 11 V. Eilen täytti, eli ihan kunnioitettava ikä. Menikö se niin kuin minusta siis ohi? Mä en olekaan niin illan vanhin. Kiitos Oiva. Valmistautuu Konna, Kani, Ferro ja Vipa. Aha, Ferro on pois. No niinhän se tuolla lukee. Ja näin Oiva ja Nelle vauhdissa. Hyvin on lähtenyt rataa käyntiin. Hieno pujottelu sieltä Oivalta. Hienosti kyllä Nelle siellä vie nyt Oivaa. Toimii kyllä todella upeasti tällä hetkellä tuo ohjaus. Siinä sitten pikkasen pyörähetään, tehdään sellainen varmistus. Ja toimii hyvin. Tarkasti siellä ohjaa Nelle. Ja pitää huolen, että mennään esteelle ja oikein päin. Hienosti lähestytään loppusyheröä. Ja maalissa näin!